Kalev on niin nopeampi. Kalev on erittäin nopea ja omasta mielestä tuli tosi kova, ei kello ei tykännyt, että en mä tiedä, että jotain on mielessä, täytyy vähän miettiä näiden autosääntöjen kanssa, että jotain täytyy keksiä, että joku asia ei nyt tulikin, mä en tiedä mikä se on, mutta periaatteessa ei ole tuntunut hyvältä, mutta kello ei tykkää. Auto on kaiken kuulut, se on kaikki toimii. Kaikki toimii, mutta mä